Shape.fi tuo netin välityksellä korkeatasoiset liikuntavideot suoraan olohuoneeseesi. Palvelumme avulla jumppaat ja kuntoilet juuri silloin, kun se sinulle parhaiten sopii ja juuri siellä, missä itse haluat. Kiireisen arjen keskellä mulla ei kerta kaikkiaan ole aikaa kulkea edestakaisin kodin ja kuntosalin välillä. Nämä Shape.fin videot, niin ne antaa mulle tosi hyvän mahdollisuuden treenata kotona ja sen lisäksi pystyn vielä seuraamaan myös omaa edistymistäni netin kautta. Ja niin, ajan lisäksi niin siinä säästää sit myös rahaa. Shape.fi sopii jokaiselle. Kattavasta videovalikoimastamme löytää oman lajinsa niin kotijumppaaja kuin kova treenaajakin. Pienellä kuukausiveloituksella saat rajattoman katseluoikeuden kaikkiin videoihimme. Shape.fin avulla on todella helppoa pitää kuntoa yllä. Videot ovat sopivan mittaisia ja liikun silloin, kun se minulle parhaiten sopii. Ja siellä, missä haluan. Liikuntavideomme ovat netissä ja voit nauttia niistä kaikilla internettiin yhdistetyillä laitteilla, paikasta riippumatta. Huippuohjaajien liikuntatunnit ovat siis katsottavanasi niin kotitietokoneella ja kannettavalla kuin tabletilla tai älypuhelimellakin. Voit tietenkin kytkeä laitteesi helposti myös televisioon. Liity mukaan Suomen liikunnallisimpaan nettivideopalveluun. Alle 10 eurolla kuussa saat rajattoman katseluoikeuden huippuohjaajien treenivideoihin, kätevän tavan seurata kuntoilusi tuloksia sekä vinkkejä, tietoa ja motivaatiota liikkumisen tueksi.